Mä oon Sari, 42V, ja mä olen aikuisviihden näyttelijä. Nyt on vähän huonoja uutisia. Mm. Sä saat potkut. Hä? Sulla on liian vanha naama. Ja lettu. Moi, mä oon Linnea Solakallio. Mä haluan elokuvaohjauksen linjalle, koska mulla on sanottavaa maailmasta. Me soittelemme teille. Kiva. Milla? Puhelimella. Kenen munan tää pitää ihmeet pääsee opiskelemaan, hä? Mä oon ohjannut mainoksia ja musavideoita, innostunut elokuvataiteesta. Mä perustan semmoisen firman, jossa jokaisella on ihmisarvo. Mä haluun töihin sinne sun firmaa. Aloitko tekemään bisneksiä vai? Joo. Mitäs tekee? Mikä? Se on firma. Porno. Mutta hienoa pornoa. Feminististä pornoa naisille. Helvetin huono idea. Tää tarina kertoo Sofian halusta. Oh. Mä oon hakea onni huolta juttu. Mitä vittua? Missä manisot? Mehut. Mällit. Mä en oo vaan koskaan saanut orgasmia. Mitä? Linnea, oletko sä pornotä? Mä ohjaan feministisiä erottisia elokuvia. Taiteilija! Helvetin hienoa. Tää nyt jotenkin ihan oikeesti puristaa. Yhteiskunta tarvitsee sitä nykypäivänä. Mä en ois tarvinnut tätä. Koko perhe on sitten tullut duunamaan yhdessä pornoa. Ja laukee uudestaan ja uudestaan. Saanko tämän tanssin? Mä voin pelastaa sun. Nyt me tehdään tää. Ja me tehdään tää hyvin. Me tehdään tää oikein. Sä et voi sille yhtään mitään. Yes! Keke kuvaa muutakin pyllyä nyt. Tää on pornoa.